Oli ankara myrsky. Myrsky raivosi niin, ettei eteensä nähnyt. Tuuli vinkui. Salamat leimahtivat. Ukkonen jyrisi. Sade piiskasi maata. Myrskyn silmässä kulkee mies. Hän pelkäsi henkensä puolesta. Tämä mies oli Martti Luther. Ainoa, mitä hän pystyi tekemään, oli rukoilla. Auta, Pyhä Anna, jos tästä selviän, ryhdyn munkiksi. Koska selvisin myrskystä, pidän lupaukseni ja menen luostariin. Noudatan tarkoin sääntöjä ja ohjeita, jotta miellyttäisin Jumalaa. Minä teen hyviä tekoja ja palvelen muita. Rukoilen toisten sielujen puolesta. Minun on pakko tunnustaa syntejäni jatkuvasti, paastoan ja rukoilen. Silti itsekkyys ja synti ei vain minusta irroita otettaan. Miten voin kelvata Jumalalle? Miten saan syntini anteeksi? Ostamalla ne rahalla. Ei se voi olla niinkään. Eihän rahani riitä. Minä pelkään sinun tuomiotasi, Jumala. Olet pyhä. Vaadit täydellisyyttä. Olen epätoivoinen. Luen Raamattua. Roomalaiskirje 1:17. Ihminen on vanhurskas yksin Jumalan armosta, ei hyvien tekojensa kautta. Täältä se löytyi aarre. Tämä on oikea aarre. Kiitos Jumalalle. Sain vastauksen Raamatusta, Jumalan sanasta. Ihmisen pelastus tulee yksin Jumalan armosta. Pelastuksen eteen ei tarvitse tehdä mitään hyviä tekoja. Pelastus on lahja kaikille, Kristukseen uskoville. Siinä Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskosta uskoon. Uskosta vanhurskas saa elää. Olen riemuissani tästä pelastuksesta. Näen ja ymmärrän Raamatun nyt uusin silmin. Minua suututtaa. Kirkko on tehnyt pelastuksesta kauppatavaraa. Kirjoitan väitteitä, joissa perustelen Raamatun mukaisesti, että anekauppa syntien anteeksi antamiseksi on väärin. Näin ei ole, että kun ane kirstuun kilahtaa, niin sielu taivaaseen vilahtaa. Sain näitä väitteitä 95. Käyn lyömässä ne Wittenbergin linnankirkon oveen. Sieltä ne saa kaikki lukea. Siten ne ovat julkisia. Nyt on 31. lokakuuta 1517. Tästä se lähtee. Epäkohtien korjaaminen. Kirkko ei epäkohtia myöntänyt, vaan pysyi omassa kannassaan ja vaatii minua perumaan oppini. Ei käy. Vastaukseni heille on: omaan tuntoni on sidottu Jumalan sanaan ja on epävarmaa ja väärin toimia omaa tuntoaan vastaan. Minut julistettiin lainsuojattomaksi. Siis mikään laki ei enää suojele minua. En kuulemma ole keisarin ystävä, kun en suostunut perumaan oppejani. Yksi puolellani oleva herttuva, Frederik Viisas, antoi minulle turvapaikan. Hän otti minut luokseen Wartburgin linnaan. Minulla on nyt salanimi, Yrjö Ritari. Pitää kasvattaa parta. Täällä minulla on aikaa kirjoittaa koko Uusi testamentti saksaksi. Pitää siis kehitellä saksan kirjakieli. Sen minä tiedän.
Jumala olkoon kanssanne.